Osittain aloitetaan pelaajista. Tuomas Hirvonen miettelijän näköisenä. Mitä siinä loistavan pelin, mutta tappion jälkeen päällimmäisenä mielestä riittää? Huolestunut ehkä päällimmäiseen. Että mikä huolestunut? No, tekee peleissä nyt 90 pinnan. Sen pitäisi mun järjen mukaan riittää niin kuin jonkunnäköisiin voittoihinkin, mutta se nyt ei ole sitä hirveästi riittänyt. Että se on ehkä se suuri asia. Kyllä me palloa sitä pussilla, että me tehdään sitä vähän paremmin, toi kaveri ei pysty laittamaan noin hyvin. Mä tietysti yksi stopperi istui tänään penkillä Vesa Mäkäläisen muodossa ja tapujakin sitten ehkä sairastuvalta tulee, vai miten sä sen näet? Joo, ihan varmaan, että Vesku pystyy auttamaan meitä puolustuksen kanssa, mutta kyllä mä silti näkisin, että tällä kokoonpanollakin pitää pystyä parantamaan aika huomattavasti tuota puolustusta. Ei se yhden miehen varassa. Ei tietenkään joukkuepeliä tämä on. Siitä huolimatta, että mieli on vähän allapäin, niin pakko kuitenkin nostaa esiin tänään 37 minuuttia, 32 pinnaa, 6 syöttöä, 3 riistoa. Ihan mahdottoman komea peli sinulta. Lämmittääkö se yhtään? No eipä nyt ihan hirveästi, että kyllähän voitoista taistellaan. Että välillä sattuu uppoamaan, että kyllä meidän tulivoimaa löytyy, että se vaihtelee se kaverina, joka meidät palloa laittaa pussiin, että pitäisi vaan saada edelleen niitä stoppeja. Sitten voisi ehkä hyvin mielin katsellakin välillä pahoilla. No joo, itse sanon tuohon lähetykseen, että niin voittoja taatusti tulee, se on ihan päivänselvä. Mutta onnittelut vielä, hieno peli henkilökohtaisesti. Kiitoksia. Tyrell, you look like you're deep in thought. What's going on in your mind? No, just looking at both teams and how we did and just thinking about just the craziness of like that last like 5 minutes or so. Mm-hmm. Kind of just thinking about things that we need to get better on for the next game. So just that's about it. But overall, though, it was both teams play hard, and you know, it was a good win for us. Yeah, good win. You're right. You took some big shots. You made some pretty big shots tonight. 6 out of 12 in 3-point shots. How do you feel about that? I mean, you know, it's end of the day. It doesn't really like that stuff to me is not really a big issue. It's just like I'm more kind of just worried about us as a team right now. We're just trying to figure out each other. We're trying to learn on the fly a little bit, but I think we're doing pretty good with it. We just gotta keep staying solid and staying together. But on the shooting side, I mean, you know, I have confidence in myself, you know, so I'm gonna shoot shots that I feel like I can make and take. So yeah. Do you feel more confident here at home court? Maybe. I mean, right, just shoot, right? Shoot, that's true. But I mean, obviously, of course, you know, you have the home feeling, you have the crowd with you. It gives you a little bit extra bump. But I mean, end of the day, it's just like, it doesn't really matter where we are. I just play my game regardless. All right, thank you very much. Onks medialla pelaajille jotain? Okay, if you guys want to go to the locker room, we'll get over to them. No sitten mennään päävalmentajien puoleen. Petri, tuossa kun Tuomas omia näkemyksiä ottelusta esitti, niin siinä aika monta kertaa vähän nyökyttelit, että just näin. Puhuit ennen peliä puolustuksesta, se ei vielä tänään ollut sitä luonnollisesti, mitä ajattelit. No hyvin pitkälle koko peli, ihan muutamia yksittäisiä tilanteita lukuun ottamatta. Me oltiin aika tuuliajolla, 102 pinnaa, niin en mä tiedä, me oltiin tosi flättejä. Se ensimmäinen puoli, joka vähän jotain saatiin siihen kolmannelle jaksolle ja ajoittain neljännelle jaksolle. Ja enemmän meidän hyökkäys ehkä antoi mahdollisuutta voittaa peliä. Puolustus ei sitä ainakaan antanut tänään. Ja sit hän heitti tosta muutaman aika kovan kolkin siihen sitten vielä. Ja paljon tehdään puolustuspäässä virheitä ja ne kyllä kostautuu joka kerta. Ollaan hako teille.
No toisaalta joka vajamiehisenä kuitenkin kahteen, jos ei kolmeen kertaan ottelun aikana reilusta 10 pinnasta pelaamaan kuitenkin vielä voitosta. Sekin kaiketi jotain kertoa. Totta kai, mutta ei se enää kauaa kerro. Kyllä meidän pitää pystyä alkaa kääntämään näitä matseja. Kaksi kertaa ollaan nyt oltu 16 pinnaa edellä kolmannella jaksolla ja ei ole riittänyt. Ja tänään oltiin koko matsi perässä ja päästiin kyllä kintereille, mutta jäätiin kintereille. Devontae Wallis ihan hakoteilla tänään. Mitä sä miehen otteista sanot? Niin. Vai oliko se siinä? Niin, ei turha sitä nyt, ei tää nyt siihen, että Devontae ei tänään oli se huono päivä. Aika monta hyvää päivää hänellä on ollut tässä alla, tänään oli se huono päivä mut kyllä tää niin kuin edelleen se on, että kun jos me ei pystytä luottamaan meidän puolustukseen, että me sooloillaan vähän siellä sun täällä, niin se tässä nyt eniten mättää. Joo. Desmond Hubbard, ootko tyytyväinen siihen, mitä hän teille tuo? Oon. En mä häntä olisi hankkinut tähän, jos mä en olisi tyytyväinen siihen, mitä hän meille tuo. Ei hänen hyvyytensä aina näy tuossa tilastorivillä. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen hänelle. Hyvä, kiitos. Sitten Kristianin kanssa vielä lyhyesti tuossa jo lähetyksen loppuun vedit yhteen omasta näkökulmastasi, niin nyt kun tässä on muuta mediaa paikalla, niin tee vielä semmoinen pieni yhteenveto siitä, että miten sä tämän pelin näit. Joo, siis kyllähän tuo Lahden hyökkäys on, sitä on näistä kattoa, ja tuohon tosiaan niin kuin Vesku vielä varmasti sisään, niin niillä on kaksi ihan selkeää eri moodia, millä ne pystyy hyökkäämään, ja sitten meni vielä pieniä viisikkoa, minkä kanssa me oltiin aivan kusessa hetkellisesti, että makea nähdä, kun Tumppi sitä hyökkäystä johdattaa, ja silti siinä on liikettä, että sitä on oikeasti aika makea katsoa. Samalla niin totta kai on nasta voittaa matsi, mutta mä oon tosi huolissani kyllä siitä, miten me matsin sisällä ailahdellaan noin paljon, että meillä on täysin herosteri vastustajalla ei, ja meillä on 14 pinnan johtomahdollisuus työntää sitä ihan selkeästi isompaan, ja sitten joku asia saa meidät ärsyyntymään. Joko kränätään vähän keskenään vastustajan kanssa, tai sitten nostetaan käsiä, kun etuun vihellyksiin, niin se on äärimmäisen huolestuttava piirre, ja se pitää nyt niin kuin saada, sille pitää saada stoppia nopeasti, ja harjoituksessa yksinkertaisesti vaan päästävä niitä asioita tekee korkeammalla laadulla ja vahvemmalla intensiteetillä, koska se on nyt viimeisen viikon aikana puuttunut. Ja siinä mielessä niin tappion kautta hyväksyminen, että jotain pitää korjata, on aina helpompaa. Nyt tämän viestin antaminen eteenpäin on haasteellisempaa. Mä toisaalta luotan, että tässä on niin fiksuja jätkiä sengissä, että ymmärtää kyllä tilanteen. Me pelattiin tänään viimeistä kertaa tässä salissa, joka ei ole siis mun mielestä korisliigaveroinen sali. Ollaan kupittaa loppukausi, mutta meillä on tosi hyvä olo heittää ja pelata täällä, niin sen siirtyminen kupittaalle, jos me tälleen pelataan, niin emme kovin montaa matsia tällä kaudella voiteta, jos meillä on vaan tuommoisia yksittäisiä hyviä hetkiä ottelussa. Sekä Tyrell tuossa äsken että Step Branch tuossa pelin jälkeisessä haastattelussa on kanssa vähän niin kuin puhu siitä, että pitää kasvaa joukkueena ja pitää oppia virheistä ja pitää tehdä asiat enemmän yhdessä. Näetkö jotain perustavanlaatuista murhetta? Siis sanotaan näin, että todella hyvin sanottu ja mun mielestä kaikki sanoo oikeat asioita, mutta se on eri asia uskoa johonkin ja sitten se, että sä oikeasti astut esille ja annat tekojen puhua puolestasi. Mm. Niin mä luulen, että tässä on nyt enemmän siitä kyse, että ei tyydytä siihen, mitä ollaan ja päästään harjoituksissa sinne epämukavuusalueelle. Meillä on nyt matsi yli huomenna ja meillä on taas mahdollisuus treenata aika pitkään. Meillä on 9 päivää vai 8 päivää ostia. 3 päivä sitten. Niin tämä on nyt siis äärimmäisen kriittinen jakso kaiken kaikkiaan toi seuraava viikko. Ja siinä pitää nyt niin kuin jokaisen ymmärtää paikkansa ja ne asiat, missä heidän pitää uhrautua, jotta meidän joukkue sujuu paremmin ja joukkueella sujuu paremmin ja pelaa paremmin molemmissa kenttäpäädyissä. Mun puolesta kiitoksia molemmille herroille, mutta olisiko lisäkysymyksiä?
No Petri Rellingille, että hirvostahan tässä jo käsiteltiinkin, mutta huikea ilta, mitä sit kommentoit? Tumppia. Niin, hän nyt oli itse tietysti vaatimattomana, niin. Mutta... Niin, joukkue pelaa. Tumppi pääsi hyvin, ei siinä mitään. Tuon takia me se hommattiin tänne. Mutta tässä on paljon puhuttu Veskun puuttumisesta. Mä haluan nostaa myös, että meiltä puuttuu myös Arttu Saarijärvi, joka on aika merkittävä palanen meidän pelaamista ja rotaatiota. Ei tämä siitä, että vaan Vesku puuttuu, mutta kyllä niin kuin myös se Artun puuttuminen näkyy tuossa meidän tekemisessä ja se näkyy meidän minuuteissa siinä, että me ei päästä oikein kunnon rotaatioon pyörittää sillä tavoin, miten me haluttaisiin pyörittää. Kyllä Tumppi jaksaa 37 minuuttia painaa illasta toiseen, mutta kyllä se jossain vaiheessa seinä tulee sitten vaan vastaan. Meidän pitää saada karsittua niitä minuutteja ja sitä tehokkuutta. Kyllä se tänäänkin näki, että se väsy. Ei se enää tuossa lopussa pystynyt sitten enää niin tilanteet voittaa ja päättämään, kun ehkä olisi halunnut. Entä Sami Ikävalko, oliko hänellä joku vamma pelas aika vähän? Pientä alarajavammaa hänellä on ollut tässä koko kauden ja sen takia ei uskalleta oikein niin kuin liikaa laittaa Samille painetta siihen tekemiseen. Tässä ollaan aika kapealla senkin takia. Loukkaantumisia, pieniä vammoja, ei mitään isoa kellään, mutta sellaisia kuitenkin, että pitää nyt niin kuin päivä kerrallaan katsoa, mikä se tilanne on. Kristian, mä kysyisin ensimmäisen neljänneksen, oliko 3 minuuttia pelattu, niin teit 3 pelaajavaihtoa. Ja sama taisi olla kolmannen neljänneksen alussa selkeässä johtoasemassa, 20% johtoon. Niin aika rohkeita vaihtoja, mitä sä jälkeenpäin ajattelet niistä? Että olisi varmaan pitänyt Steffiä peluttaa vähän vähemmän, että vaihdot sinänsä ihan oikein, kun mietitään joukkueen kasvua ja se, että miten pelaajat uskaltaa sitten keväällä pelata ja sen me saadaan Joonalle näitä mahdollisuuksia, eikä vaan niin kuin, mitä hän on päässyt pelaamaan, kun pelit on ratkennut, niin nämä on äärimmäisen arvokkaat kokemuksia ja siinä nuori mies kasvaa ihan varmasti hetkessä, niin se, että vielä matsi tässä kohtaa päätyi voittoon, niin siinä mielessä hyvä asia ja tuossa nyt myöskin Mariuksen ja Villen kohdalla, kun ei voi sanoa, että on minuuttirajoitusta, mutta ei halua työntää ihan täysiä ja pitkiä vaihtoja, niin siinäkin on syy, miksi sitä rotaatiota on hyvä oppia ylläpitämään. Et nyt meillä on vihdoin viimein 12 pelaajaa tuossa, niin kyllä meidän on pakko tottua siihen, että niitä pelaajavaihtoja tulee välillä vähän enemmän, jotta me saadaan sitä tempoa intensiteettiä ylläpidettyä. Tänään se valitettavasti, kun etenkin ensimmäinen vaihto tehtiin, niin se intensiteetti lopahti, vaikka sen pitäisi olla nimenomaan toistepäin, että tulee tuoretta jalkaa sieltä, mutta tässä me opitaan. Selvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Medialle.